Noin komean puheenvuoron jälkeen sopii kehua, että minäkin olen tämän vaihtoehto EUn hallituksessa. Olen Mauri Nykort. Olen myöskin IPUn hallituksessa sen puoleen. Ja tuon tänne varmaankin nyt läsnäolijoiden joukosta pohjoisimmat terveiset. Olen Pohjanmaalta Kokkolasta. Ja varmaan tänne eteläänkin on hyvin kiirinyt tieto siitä, että miten viime vuosina pohjoisessa on mennyt huonosti, muun muassa metsäteollisuudella. Kemijärven tehdas on lopetettu, Kajaanin tehdas on lopetettu ja siihen suuntaan. Ja hyvin suurena syynä tähän on meidän valuuttamme euro. Sen korkea kurssi verrattuna muihin valuuttoihin. Jos verrataan USA-dollariin, niin euron kurssi nousi viime vuosikymmenen aikana pahimmillaan, jos ihan huippuja katsotaan, yli 90%, siis lähes kaksinkertaiseksi. Se tarkoittaa, että ikään kuin meidän palkkamme olisivat usalaisiin ja samalla nyt kanadalaisia ja monen muuhun suurin piirtein kaksinkertaistuneet. Mutta samaan aikaan meidän media ja poliitikot puhuivat vakaasta valuutasta. Tämä on vain pieni esimerkki siitä, miten pelkkien valheiden pajunpöysien varassa tämä meidän yhteiskuntamme on. No, tällä hetkellä euron kurssi on edelleen liian korkea. Mutta jos ajattelemme sen vaikutuksia, niin toki tämä aikaisempi lähes 1,6 dollaria kurssi niin on vaikuttanut pahasti myöskin kaikkiin turistimaihin, siis euroa käyttäviin turistimaihin. Kun me puhumme Kreikan ongelmista, niin kaikenlaisia syitähän me löydämme, ja yksi syyhän on se, että ne ovat niin laiskoja ja huonoja työntekijöitä ja mitä kaikkia kehnoutta sieltä nyt löytyykään niistä niin kuin normaali kreikkalaisista. Mutta on selvää, että jos nyt palkkataso usalaisiin siellä turismissa lähes kaksinkertaistuu, niin ei silloin turismilla mene hyvin. Eikä siellä paljon muuta elinkeinoja ole ollut. Ja vieressä on sitten halva maa Turkki, jolla on oma valuutta. Tätä tilannetta ei ole haluttu julkisuuteen kunnolla tuoda. Siis kaikki nämä nyt taloudellisesti kunnoimmat maat, ne ovat turistimaita. Ja tässä on selvä yhteys sitten myöskin meidän 90-luvun alun lamaan. Se johtui ihan samasta syystä, korkeasta valuutan kurssista. Markka oli silloin sidottu ylös ja tähdättiin euroon. Ja sama tilannehan oli kaikissa muissakin euroon tähtäävissä maissa. Isot pojat olivat sopineet keskenään, että tällä linjalla jatketaan. Ja lama tuli, tai lähes lama, kaikkiin näihin maihin. Myöskin Ruotsiin esimerkiksi. Mutta meidän media ja poliitikot eivät ole nähneet, että rajan takanakin tai Lahden takanakin oli lama. Jos olisi nähty, niin silloin olisi ollut vaikea syyllistää suomalaista työläistä. Koska tuntuu vähän kummalliselta, että yhtä aikaa duunarit Ruotsissa ja kaikkialla Euroopassa ovat tulleet laiskoiksi ja kehnoiksi työntekijöiksi. No, löydettiinhän Suomen osalta sitten muitakin syitä, niin kuin idän kauppa. No, miten se lama kuitenkin oli muuallakin, joilla idän kauppa oli vähäisempää. Ja pankillahan meni sitten tietyssä vaiheessa huonosti, mutta se oli enemmän jälkijättö, että kun yhteiskunnassa meni huonosti, niin sitten rupesi menemään pankeillakin huonosti. Nyt yhden asian vielä haluaisin tässä vähän niin kuin tuoda tapetille, ja se on tämä liittovaltio, jota kohti kuulemma olemme menossa. Ja mä luulen, että jos tuolta eduskuntatalon väeltä kysytään vaikkapa 50 vuoden päästä, ja jos vielä olemme EU:ssa, niin me olemme edelleen menossa kohti liittovaltiota. Siis emme koskaan mene, vaikka olisimme minkälaisen niin kuin suoran ohjauksen varassa. Totuus minun käsittääkseni on se, että mehän olemme olleet liittovaltiossa jo pitkään. Ja nyt me menemme kohti keskitettyä valtiota. Siis olemme menossa pois liittovaltiosta. Siis tällä hetkellähän meillä on vähemmän itsenäisyyttä, mitä esimerkiksi oli Venäjän vallan aikana. Selkeästi vähemmän. Ja silloin
silloin voi sanoa, että me olimme liittovaltiossa Venäjän kanssa. Näillä käsitteillä on erittäin hyvä hämätä ja johtaa ihmisiä harhaan. Ja meidän mediammehan siinä on ollut oikein ansiokkaasti mukana hämäämässä. Median tehtävä on ihmisten tyhmentäminen nykyisin. No yksi asia vielä, joka haluaa tutustua esimerkiksi siihen, mitä Timo Soini on sanonut, niin voisi mennä meikäläisen kotisivuille. Osoite on yksinkertaisesti toisinajattelija.fi. Siis minä olen yrittänyt sinne vähän kerätä tosi taitavat olla aika sekaisin siellä kaiken muun tavaran joukossa. Myöskin nämä lausahdukset ja mielipiteet, mitä Timo Soinilla on EUsta ja eurosta ja Natostakin. En tiedä, onko meillä kaikilla sama käsitys, mutta mitä mieltä hän on, mutta kun täällä ei ole tarkoitus puhua puoluepolitiikkaa, niin en jatka tässä tämän enempää. Käykää katsomassa toisinajattelija.fi. Kiitos.